Ai nyt vittu tosta välistä. Au. Oi vittu, sen koko paskan yli voi hypätä. Paitsi jos noin ampuu siihen. Et nyt vittu!
Ei vittu! Ugh!
mikäs se tää? Näissäkin voi olla näit salasia mestaa. No vittu, mä oon varmaan sitten pikkasen monta mestaa. Mutta no mennä. Jos noita on oikeesti ollu niinku pitkin poikin jopa siellä hämppismaailmassa, niin voi vittu. Tääkin on vähän piilossa. Siis silleen. Tää on piilossa ja piilossa, mutta... Aina saata. Ui saatana, se oli tollan. Ai vittu, se hyppäs siit suoraan. Wow.
oli helppo. Silleen tuossa sitten ollut jotain salaista aluetta taas, joka on missään ihan täysin. Mä en vielä pelannut tätä peliä läpi niinku tätä nyönteistiversioa, niin pelaan tänne eka läpi ja edes jotenkin, ja sitten mä rupean etsimään niinku ihan 100-100-prosenttisesti noita kaikkia, mutta tuossa on se kiva jo heti tästä suoraan löytään. Oi vittu, se tulee kovaa sitten. Ei, mitä vittua? Häh?
Oi vittu toiseen. Ei nyt joo. My test was completed. I expected to rest. Then Big Face revealed the intent of my quest. The two scars together on the back of each hand could shut down Rupture Farms. And restore the lost land. Jei, nyt tää alkaa menee mielenkiintoiseksi, saatana. Jei. Jei, jei, jei. With head scars complete, the spirits took form. My chant had power. Rupture Farm should be warned. Oh,